ostin vuoden alussa itselläni Point-kengät, eli balettikärkitossukengät. Ja mä oon harrastanut balettia lapsesta asti, niin kuin 5-6-vuotiaana, sitten taas lukioikäisenä ja sitten taas niin kuin aikuisiällä muutamia vuosia ja nyt taas niin kuin enemmän viime vuosina. Niin nyt mä ostin vihdoinkin ne kärkitossukengät tässä tänä vuoden alussa. Ja sitten nyt mä oon niin kuin alkanut niitä treenaamaan. Mä olin hetken kipeänä, niin sitten mä pidin taukoa. Ja nyt mä oon taas alkanut harjoittelemaan. Ja tuntui ihan uskomattomalle. Se on niin kuin, joo, se on kivuliasta. Mut se kaiken niin kuin työn tulos, mitä oon harjoitellut nämä vuodet, niin jotenkin se niin kuin, että tajuu, että hetkonen, mä voin tästäkin vielä niin kuin että nämä niin kuin kehityksen mahdollisuus on tavallaan niin, kuin niin paljon isompi jotenkin. Jotenkin se niin kuin konkreettinen niin kuin mahdollisuus niin kuin tavallaan tulla paljon paremmaksi, niin jotenkin konkretisoituu. Niin mä näytän nyt teille ne kengät. Mä äsken just treenasin, niin mä ehkä laitan sitten jotain klippejä siitä. Ehkä niin kuin, mä en saanut oikein kuvattua sillä, että mä olisin kokonaan siinä näkynyt. Mutta jos mä saan laitettua esimerkiksi niin kuin niiden kenkien kohdalta vähän niin kuin, tää on siis tosi alussa tää mun harjoittelu niiden kannalta. Mut niin kuin, ja mun pitää ottaa muutenkin tosi varovasti, ehdottomasti varmaan, koska no mä katson jonkun verran niin kuin tommosia opetusvideoita ja muuta, mutta mulla ei ole niin kuin treenaajaa tai siis valmentajaa niin kuin siihen. Niin mä otan tosi varovasti ja just niin kuin se, että kuuntelee omaa kehoa, niin ihan täysin sen pohjalta ja sillä todella varovasti, mutta myös se, että mikä mua niinku inspiroi siinä, minkälaisiin liikkeisiin mä haluan pystyä ja muuhun, niin tavallaan sitä kohti. Niin mä näytän nyt teille ne kengät ja joo. Eli tässä on nämä täs on nää kengät. Mitäs ne nyt näkyis? Niinku tällaiset ne kengät on. Ja mä olin tehnyt niinku nää, ite piti ommella nää kumilenkit. Niin, hetkinen. Mulla on kummassakin jalassa nämä kengät nyt. Mutta nämä kumilenkit, niinku, eli nämä on kumilenkkejä. Sitten tää on tämmönen niinku nauha, nauhoiksi sanotaan. Niin ne niinku ommellaan, ja sit, ne on sellaista elastista. Ja sitten ne on niinku rusatilla tuolla takana. Ja sitten mä vielä lisäksi ompelin tänne tämmösen niinku lenkin, mikä menee tuolta ja sitten taas tänne. Että se pitää niinku tän, kun tää ei meinannu pysyä aluksi niinku siinä paikallaan, mutta nyt se pysyy paikallaan. Ja sit näistäkin voi sitten vähän sen pikkasen saada tiukkuutta lisää. Mutta tässä on niinku tämmönen boksi. Mä en ihan tiedä niitä suomalaisia sanoi täysin, mutta ainakin enkuksi on niinku box. Ja sitten tää on niinku ihan tämmönen laatikko periaatteessa, missä ne jalat sit pysyy. Ja musta tuntuu tosi luontevalle ja kivalle mennä siihen boksin päälle. Eli niinku tossa pitäisi olla siis tosi varovainen, niin kuin pitääkin olla. No mutta ei sit sen enempää. Mä halusin näyttää nää kengät ja jos mä laitan tuohon jotain niin kuin niistä mun treenauksista, jotain klippejä, niin sit näette vähän, että miten mä oon kehittynyt ja sillä ehkä tulevaisuudessa, miten mä tuun kehittymään. Mutta tää on mun nyt tämmönen yksi iso harrastus ja niin kuin elämän osa-alue, jos voi niin sanoa. Sellainen. Kiitos!